hyvin.
16 vuotta sitten vetänyt virkavehkiä, että meillä löytyi tämmösen. Ja sopii päälle. Kato miten on ajettu tarkon tuota. Vähän hilseilee tuosta, mutta... Noin se. Ja taisteltu junakabinat ja saatu juna säilymään. Kyllä se on pojat ja tytöt semmonen taistelu ollut tämä. Mutta tämä se nyt menetetään. Tuossa justiin sanoin, että tuota, mä oon tehnyt kyllä täällä tämä talo hommaa eteen yksi aikaisempi kaupunginjohtaja, joka on erittäin kovalla paikalla nytkin, mutta se ei kertaakaan saanut näjäänsyöjen puolesta täällä suuntaan auki. Ne on kaikki hoitaneet näitä asioita. Se oli pääasia, että siinä asiassa oltiin yhteneväisiä. No sillä lailla, joo. No nyt on tuota vähän tukku vetää pohjaa. Aurinkokka on vielä noussut. Yes. Mitä oli 10.38, kun se piti nousta? Jotakin se kuitenkin. Niin. Joo. Ja 2 tuntia ja montako minuuttia oli päivän pituus. Tässä on tuota Fenecon monta, jotka kulkee tietä pitkin ja tulevat näille ylikäytäville ja näille varsinaisille junapompoille. Ja laskee 13.26. Se 4.6 on tuolla lämpötilassa. Joo, se on niin. Niin kuin varmaan monet tiedätte, niin tässähän oli 3 näitä siltaa, nyt on 2. Se oli tuossa parista metriä taakse, käsi oli vielä semmoinen yksi väylä, joka sitten täytettiin. Joo, meillä on junan kuljettajana Kemijärveläis syntyinen veturin kuljettaja Timo Venäläinen. Sekin on kova sana, että on Kemijärveläis syntynyt. Joo, sille voi itse. Taitaa laha sille. Ainoa Kemijärven kuljettajista, jolla on tämäkin, jos on kuljetuslupa. Eikö ole vuodessa? Ei, niin on. Sipovaaran ylikäytävä tässä on tapahtunut vahinkojakin ja sillä tavalla. Kerran sit on Maunon kanssa puita hajettu tuolta, se olisi pitkä jalo, jos olisi kaikki junat peräkkäin. Joo. Tältä rataan päästä ja varrelta, niin 60 aika. Kyllä, kyllä. 3 junaa parahina päivinä. Tietenkin ei ollut niin isoina junat niin kuin. Lähteekö Maunon mukaan Sallaan? Joo, kyllä minä Sallaan saakka. No, joo. Nyt on jäämässä. No ei, joo. Hieno homma. Eilen viimeksi vähän puuhommissa 10 kuution erävietiin luostolle. Siellä on tämä suuri brittien joulumatkailija matkatoimisto, jolle 11 vuotta olen puuhannut puuhun. No siellä meillä on tuo eessä se Kotavaara ja pojan tähti ei nyt siellä palla itsenäisyyspäivänä siinä vähän. Siellä on 2 miesaavati lamppua ja pikku aggregaatti. Niin leikitään vähän semmoisen vaan siellä. Tuo Koivuhalan puutus on muista lapsena ammattikoululla Oulussa, niin tuota, kylmänä pakkaspäivänä menee ammattikoulun lämmitykseen 35 metriä Koivuhalan koko päivässä. Joo. On koko määrä. Joo, siinä oli koko ajan rekka-auto purkamassa. Joo. Hyvä näköiset nuo uudet kilometritaulut. Joo, ne kyllä näkyy.
Tässä tulee tämä ensimmäinen vaihe, niin toiselle tielle menee ja siitä sitten lähtee raide myös sinne entiselle sellun tehtaalle. Ja tässä on 5-4 kilometriä suuri, niin kuin tuota myös tuolla koko tehtaan raide. Tässä on tuota päätie, toinen tie, että tuolla oikealla on tuo Lampero. Niin sitten Koivuhalosta ja Klapista puheen ollen, niin tässä on semmoinen 45-50 000 irtokuutiota tehty tässä alueella. Ensin lähdin vuokralaisena 82, sitten sitä laajennettiin ja lopussa sitten... Haru, joo. Hyvä. 19-71 kuule. Käännä minä päin. Terve. Anu. Joo. 19-71 lupa. Yes. Siinä on vuonna 50. Joo, minä otan aina. Oliko meillä tässä? Tämä rekisteri on joka tapauksessa oma työpuhelin. Apuporras on vähän haettuna. Joo. Onko muuten se sen näkötorni edelleen? On se siellä jo. Tänään mulla oli niin vilkas, että siinä voinut käyttää, siellä on 2 500 wattin lampua, pikku aggregaatti. Mitä jos päivänä siinä paljon? No, se oli mukavasti näkynyt tuolta. Oli se mukavasti näkynyt kyllä. Onko se tuossa vasemmalla puolella vai? Eikö tuossa ihan keskellä? Ihan keskellä. Se näkyy pikkusen tuo rokka, jos ei saanut yhtään korkeammaksi, sittenhän muuten pitäisi aina panna punainen valo. Ja se olisi tiennyt 8000 lisää kustannusta. Niin, sähköistössä ne vetää. Tuossa illalla tehtiin tuommoisilla kuormilla, niitä ajetaan nämä vaan tiukasti latomalla. Joo. Siinä vielä kolme tuota näitä, tässä on 2 tännimmäistä, on 80-luvulla. Vierä myi niitä, kun se siirtyi 4-akselisiin, niin on ollut semmoisena, missä olen kuivatellut kantti. Niitä oli 12 parhailla kertaa, niitä on Sallaankin yksi myyty. Me näimme sen Sallassa, se on siinä jälleenrakennusmuseolla. Joo. Kuuluisa halkokankaan ylikäytävä tässä. Mitä? Kippausaaja. Terve! No pistä Paavo vasta. Juna herra. He justi heräsi. Joo, aina samanakainen tuo Paavo, niin kuin se olisi vasta. Onneksi pysäyttiin tähän iso kyllä, se on juossut Kemijärveltä perässä. Eikö mä tuli suoraan yliöstä tuon Kemijärveltä? Iso kyllä. Tässä aina ei vetu. Sinne päin mihin on mennyt. Mikä juna se tuli tuolla? Tässä oli iso työmaa, kun tätä rakennettiin. Aika syvä ja siinä on mennyt vissiin kuinka monta vaunua ja niitä sitten kaivettiin jälkeen ja ammuksia siihen upposi. Tuossa on ollut 300 vankia töissä parhaalla aikaa ja siviille ja tuossa on melkoinen leikkaus tuo vaaran reuna. Siitä tänne pulikoitiin myötämäkeä semmoisilla pienillä vaunuilla, 5-6 vaunua kerralla semmoisia, missä oli kuutio pari. Hevoset veti sen letkan sitten tuota aina tuonne ylös. Ei se paha. Täällä on painoinen niin paljon, että kun he nousivat. Niin. Oliko tässä kuiva hiekkana? Ei välttämättä hiekka, mutta semmoinen. Ei meidän tässä lätäisi nyt, että jos hiekotetaan. Joo. Tuo viimeinen mahdollisuus, kun nyt loppuu.
kukkanut korkuun. Piirakan vai kärkkäri? Makei. Ei. Joo. Makkara tai kärkkäri? Niin, kärkkäri. Joo. Ja mennään pallaksille, mitä sehän voi. Nyt täältä aurausvauhti. Vielä tänne.
Se vielä muuttuu sitten. Juu. Se tulee rautatielajalaisen.
aikanaan 20 numero muuttui 35. Rao 20 muuttui Rao 35. Koska ei voi olla kahdella yksiköllä yksikkönumeroa valtioon, koska se on kiva olla 20. Ei voi olla Rao 20. Se pitäisikin olla 88 lähtien ollut 35. Oliko tässä kuvaus pysäystä? Kaikilla näillä asemilla on mahdollisuus Joo. Keskustelija jo jäi. Otetaan vaan rahaa.